Ensimmäisenä otamme aikaa luonnollisesti Markku Alenille, FIA Cupin maailmanmestari vuodelta 1978, jolloin ei vielä virallista maailmanmestaruuden taistelua ollut olemassa. 79 se sitten alkoi, mutta Markku Alenilta maailmanmestaruus puuttuu. Yliopistokatu alas, tiukka vasen, pientä pesään, suurta pesään ja nousua ylöspäin Yliopistokatua. Pitkää suoraan, sliksit alla, aurinko paistaa, todella fantastinen keli ja Markku vetää, hän tietää mistä on kysymys. Tarkoituksena on kaventaa etumatkaa tai saada kiinni Juha Kankkusta. Tiukka oikea, noustaan Vesilinnan mäelle soralle. Ja sliksit ovat todella pahat tällä soralla, mutta kun kyseessä on asfalttierikoiskoe, jossa asfaltti on enimmäkseen, sliksit ovat luonnollisesti paikallaan. Selostuspisteen ohitse ääni kuuluu. Painaa Markku tuonne harjun korkeimmalla kohdalle ja nyt pudotaan sieltä sitten alas. Tiukkaa mutkien ottamista. Markku tulee sieltä Lancia Integraalella. Tällä autolla on ilmoitettu hevosvoimamäärät 260-280. Markkulle tämä Jyväskylän Suureaton 20. kerta. Hänellä on kaiken kaikkiaan takana 103 maailmanmestaruustasoista kilpailua, 17 voittoa, 5 kertaa Jyväskylästä vuonna 76, 78, 79 ja 80. Ja sitten vuonna 87, eli tuo viimevuotinen. Kartturina hänellä on Ilkka Kivimäki, 39-vuotias, monet kovat kilpailut kokenut kartturi. Ja sieltä taiteillaan tullaan näitä pieniä katuja, Pitkäkatua, Löylykatua, Mäki-Matin katua. Ensin tuo Pitkäkatu, jossa Rajakatu, jossa Sikaani, sitten Pitkäkatu, Löylykatu, Mäki-Matin katu, Nousukatu ja maaliin tuonne Yliopistokadulle. Markku vetää korokkeiden ylitse sieltä. Tiukkaa taistelua, jarrutusta, kiihdytystä, pientä pesään, isompaa. Jälleen tiukkaa kiihdytystä. Renkaista jää mustaa vanaa tuonne. Lancia Integrale saa kyytiä. Ja tuosta kuvakulmasta laskeudutaan sitten jo piakkoin tänne Soraa osuudelta asfaltille ja tullaan Yliopistokadulle jyrkkää mäkiä alas. Ja tullaan maaliin, jossa Simo Lampinen on siellä sitten valmiina tuosta noin maaliin. Ja Markku voi huokaista hikipisarat otsalta. Nyt jännityksellä sitten kuulumisiin. Mitä mieltä Markku on tähänastisesta tästä päivästä? No niin Markku, normaalisti on tullut yli minuutin 2 tässä vaiheessa johdossa. Miltä nyt tuntuu? Mitä tässä ajetaan kilpaa? Missä se niin kun repes nyt se on 15 sekuntia se ero, niin onko ollut mitään erikoista huomautettavaa? Ei, meillä on pieni käyntihäiriötä bensapumpukaan, mutta Juha on tullut tosi hyvin. Onko se yllätys sullekin, että näin on tapahtunut? Aina mä oon yllättynyt, jos joku voittaisi niin. Okei. Riittää.